Mitä? Eikö ponu maistu? Vai sitten niin iso herra Eversti, että ei se sotomiehen ponut maistu. Ei se mitään. Ei herra Everstillä ois tupakia heittää. Mitä helvettiä sulla ois päässä? Mitäs ihme mekkaa täällä kuuluu? Sotamies Keijo! Mitä selvettiä täällä tapahtuu? Ette kai te vain... Te olette aivan tuhannen tuiterossa täällä. Sama. Se tapaa, minulla on herra Everstin lupa. Mitä sä selität? Sä oot ollut täällä yksin tuntikaupalla. Työvuorossa ja vielä tupakoimassa täällä. Mitä sä teet? Täällä on ketään. Mitä sä selität? Minulla on lupa. Ei jumalauta! Nyt on tuli-ihmisiä! Täytyy lähteä pois täältä! Äkkiä pois! Räjähtää! Heinäkuuta Vallisaaressa puolustusvoimien ammusvarasto räjähti ja aiheutti valtavaa tuhoa. Räjähdyksessä 13 ihmistä sai surmansa ja 16 rakennusta tuhonsa. Onnettomuus sai ilmeisesti alkunsa taistelupanosten varomattomasta käsittelystä. Legendan mukaan Vallisaaressa kummittelee päätön Eversti vielä näinäkin päivinä. Uskomme, että hänellä oli oma osuutensa vuoden 1937 traagisiin tapahtumiin.